Koira on laukausvarma. Ja sitten se hyvän tahtoinen luokse päästävä ja avoin. Reipas koira. Se on hieman pehmeä. Se joitakin tommosia pelästyttämiskohtia niin sitten jälkikäteen aavistuksen muisteli. Mutta pystyy hyvin kohtaamaan nämä meidän jutut täällä. Ja ehkä se aavistuksen tuolla pimeässä, se hämärä nimenomaan vaikutti siihen, että se ei heti tullut sinun luokse. Mutta hienosti sitten selvitteli senkin. Tosi pienillä avuilla. Koiran temperamentti, vilkkausaste. Laitoimme Ruksen kohtaan puhtaan vilkas, eli +3. Se pystyi niin hyvin nimittäin keskittymään siihen asiaan, mitä tapahtui. Se oli tasan oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti töissä mukana. Mutta onhan se nopea ja silleen niin kuin temperamentikas koira, että joissain tilanteissa sitä voisi pitää jopa erittäin vilkkaana. Mutta koska se meillä arvioidaan tässä niin kuin nimenomaan sen mukaan, miten se pystyy keskittymään hommiinsa ja minkälaiset väistöt ja muut on, niin hyvin järki mukana sillä. Ja siksi se saa ton parhaan arvosanan. Koiran hermot, +1, hieman rauhaton. Se vähän paineistuu, voi sanoa, että se kuvaa paremmin koiraa. Mutta tosi hyvin pysyy kasassa, ettei mitään ongelmaa ole sen hermossa. Taisteluhalu, kamppailuhalu, koiran moottori, millä se kulkee ja töitä tekee. Sitä on ihan omiksi tarpeeksi, se on +3 suuri. On kyllä sitä kautta helppo varmaan motivoijakin. No on. Tuo vilkkaus on just siinä, että mulla on se edellinen just tämmönen perässä vettävä malli, niin mä oon opetellut 3 vuotta niin kuin vilkkaan koiran kanssa toimeen. Joo, hyvin oot oppinut. Sitten koiran puolustushalu, miten se laumaansa puolustaa tässä sinua. No, me nähtiin, että se otti niinku kantaa asemallaan, mutta eihän siinä ollut pätkääkään aggressiota mukana. Et se veti sen taisteluleikkinä. Kiva hyppiä ja tuolta tulee joku kiva juttu varmaan. No se näytti kuitenkin siltä, että sillä on ajatus olla jotenkin mukana kattamassa, niin se saa sillä näytöllä tämän pienen arvosanan +1. Samaten terävyydessä, niin sehän ei nouse ihmistä vastaan. Se oli niinku ihan selvä, että se pyrki kiinnittämään jopa huomiotaan muualle, että kun toi tulee tuolta, niin olisiko tuolla jotain tai olisiko tuolla jotain. En nouse kertakaikkisesti. Ja sillä näytöllä, kun se ei sit syö tuomaria ja on rehellinen tilanteen jälkeenkin, ei näpsi perään, niin saatan +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Se on ihan tosi rehellinen koira, se kertoo sen kyllä kantansa niin kuin selkeästi. Koiran toimintakyky kaiken kaikkiaan, sen rohkeus jatkaa keskeytyksettä toimintaansa on kohtuullinen +1. Et siellä ne pienet niin kuin pimeissäkin oli, että kun se vaikeus tuli, niin se jäi sitten tahmomaan sinne alkuosaan, mutta sillä on niin paljon eväitä, että tämä kohtuullinenkin riittää oikein hyvin kyllä, että täällä on niin paljon muitakin eväitä. Joo. Eli nyt nämä Ruksin paikat kertoo sen, mitä mieltä me tästä koirasta oltiin niin tasan yksilönä. Tämä lomake myös pisteyttää. Nämä pisteet ei ole niin kauhean tärkeitä. Ne on nyt täällä olemassa, nämä on kaikki plussapisteitä ja 180. Ihan niin olin itsekin arvannut. Aha, no niin. Se on hyvä.